Mä olin tehnyt sellaisen 3 keppiä kiinnittänyt yhteen 4 sellaiseen muotoon. Mä rupesin polttaa siihen, siitä tuli joku ihmeellinen valo siihen keskelle. Silleen, että jos vaikka meidän talo räjähti, niin iskä teki siitä ja sitten se katsoi siitä ohjeista. Ja isä teki kerran sen työkarinkaan, niin se teki meille siihen ison terassin. Mäkin olin mukana auttamassa. Sitten tuli kädenmuotoinen kuva. Mä laitoin käden siihen. Sitten siihen tuli tällaisia. Sitten mä laitoin toisen käden tälleen, toisen sormen tälleen. Niin mä yhdistin sen tolleen. No se on vähän isoitten koulussa oli projekti. Tolleen ja käännin sen. Tönäsin siihen. Mä oon tehnyt äidin kanssa, kun mulla on tällainen auto, joka levittää lannan tasaisiksi, joka ajaa tällainen. Niin äiti sanoi joskus, että nyt sä Karro liikaa projektoit. No vaikka keksijät keksii jotain. On semmoinen työ, joka on vaikka jäänyt kesken. No vaikka joku professori, niin se teki jotakin semmoista ainejuttuja, vaikka että sekoittaa kasvatukseen jotakin, vaikka jotakin soijaa, niin mitä siinä tapahtuu? Niitä tehdään sellaisia erilaisia hommia. No joku juttu, mikä pitäisi tehdä. Siinä rakennetaan kaikkia taloja. Mä projektoin tietokoneella sellaisia poliisiprojekteja, joita mä oon tehnyt jo. Ja ajetaan poliisilta tänne piipaa, piipaa. Räjähdyskin on oma projekti. Sellainen projekti, kun vaikka jos tehdään jotain juttua, niin se on projekti. Niin ja sitten projekti voi olla usein vaarallinen tai epämääräinen tai ihan tavallaan. Ja sellainen, että se ei ole yhtään vaarallinen. Että se projekti on niinku sellainen, että lähdetään jonnekin, se projekti on niinku sellainen, että vaikka on Linnanmäellä, niin se projekti tarkoittaa sitä, että ei paina niinku väärää nappia.